Here in England in summer, you're likely to find boys playing marbles. Huomenta. Tänä päivä alkaa Eskarin isänpäiväaamiaisena. Ja ilma on kyllä nyt aamulla sen verran rapsakampi, että pistää miettiä, että minkä takia ei tullut laitettua autoa parkkipaikalle ja lämmitystolppaan, vaan jätinpä tähän kadun varteen. On ehkä 10 metriä lyhyempi kävelymatka. Nyt on Eskari isänpäiväaamiaiset naposteltu, mä oon taas autossa ja ei muuta kuin töihin. Tässä ehtii päivällä tehdä sopivasti pikkusen töitä ennen kuin pitää taas muksut hakea ja sit vietetään ihan mahtava isänpäiväviikonloppu. Tämän aamuiset Eskarin isänpäiväaamiaiset ja sen tyyppiset jutut on aika pikkujuttuja, mutta mun mielestä ainakin mulle ihan jumalattoman tärkeitä. Kun on eronnut, lapsia näkee vähän harvemmin ja vähemmän ja samalla välillä tuntuu, ettei pääse sisään sitten lasten arkeen samalla lailla, niin mun mielestä tämä on ihan älyttömän hyvä juttu. Totta kai mäkin osallistun sen arkeen sen verran kuin pystyn, mutta kun lapset ei asu mun luona, niin esimerkiksi koulujutut, vanhempainillat, opettajatapaamiset ja muut mennään tietysti äidin ehdoilla. Ja mä sovitan sitten omat aikataulunne niiden mukaan niin hyvin kuin pystyn. Mutta on ihan älyttömän kiva päästä tälleen kepeästi tutustumaan siihen eskarimeininkiin, koulumeininkiin ja tapaan niitä muita vanhempia. Ja mun mielestä muutenkin on älyttömän tärkeää, että vanhemmat osallistuu jollain tavalla ja tietää, mitä siellä koulussa tapahtuu. Ja siitä puheen ollen, mä lähden nyt ruokakaupan kautta hakemaan muksut koulusta. Siinä on muuten aivan älyttömän isot sandaalit. Löytyyköhän niitä K-kengän hyllystä?